Olen Tapani Tölli, tulen Tyrnävältä, missä olen asunut yli 30 vuotta. Nykyään olen ollut päätoiminen eläkeläinen, mutta nyt tämän uuden tehtävän myötä en. Aikaisempi työhistoria varsin monipuolinen. Olin 16 vuotta kansanedustajana, vuoden ministerinä, sitä ennen 12 vuotta Tyrnävän kunnanjohtajana. Sitä ennen 6 vuotta Työnantajan keskusliitossa, eli nykyisessä EK:ssa, ja sitä ennen Tullihallituksessa, että varsin kirjava työhistoria. Olen hyvinvointialueen hallituksen puheenjohtaja. Hyvinvointialueen hallituksen puheenjohtajan tehtävä on luonnollisesti johtaa hallituksen kokouksia, mutta tehtävä on paljon laajempi. Siihen sisältyy yhteydenpito poliittisiin ryhmiin, neuvottelut johtavien viranhaltijoiden kanssa, osallistuminen erilaisiin työryhmiin, joidenkin työryhmien vetäminen. Että kyllä se on käytännössä tällä hetkellä koko päiväistä. Olisin hirsimökki, käsin veistetystä hirrestä, jossa on lohenpyrstösalvokset.